No niin, kello löi 9. Aletaanko pikkuhiljaa täältä höpötteleen? Tässä nyt tulee alkuun pienet introt, niin vaikka joku tulisikin muutaman minuutin myöhässä, niin sinänsä ei suuria menetyksiä siitä tule. Mutta huomenta vaan. Minä olen Jasmiina Inkinen ja työskentelen täällä ProCareerilla Tampereella. Mun titteli on operatiivinen johtaja, mutta käytännössä siis hoidan täällä meillä rekrytointia ja henkilöstövuokrausta ja nimenomaan tuohon niin kuin toimihenkilöskeneen. Mä oon 10 vuotta noin suurin piirtein työskennellyt HR:n ja rekrytoinnin ja johtamisen parissa. Ja olen lempääläläinen yhden pojan äiti ja vaimo ja lentopallo rakastaja ja myöskin laulaja bändissä. Ja tänään tosiaan päästään kuulemaan vähän meidän Career.fi-konsernin Heidi Alarieston alustuksesta, arvopohjaisesta yrityskulttuurista ja miten sillä luodaan vetovoimaa ja myöskin pitovoimaa, eli miten me saadaan houkuteltua ne parhaat osaajat meille ja myöskin pidettyä heidät talossa. Sehän on myöskin tärkeää, eikä vaan se houkuttelu. Ja Heidi varmastikin saa kertoa itsestään sitten myöskin lisää tuossa, että en sen enempää alusta sitä puolta. Ihan käytännön asioista, niin kysymyksiä saa aivan ehdottomasti esittää, ne on ihania. Mielellään chattiin, eli käydään niitä sitten lopuksi vaikka tarkemmin yhteisesti läpi. Ja sellainen käytännön asia myöskin, että webinaari siis nauhoitetaan, että myöskin he, ketkä nyt eivät tänne linjoille tällä hetkellä pääse, niin voivat sitten myöhemmin webinaarin kuunnella ja saada myöskin Annin talteen tästä puolituntisesta. Mutta sen enempää en höpise tähän alkuun. Saadaan käytettyä tehokkaasti tämä puoli tuntia, mikä meillä tässä yhteisesti on. Ja annan puheenvuoron tästä Heidille, joka saa nyt johdatella meitä tämän mielenkiintoisen aiheen pariin. Tervetuloa oikein paljon mun puolesta. Kiitos myös mun puolesta ja mukava, että olette päässeet kaikki linjoille. Mä oon Alarieston Heidi, Arctic Careerin yrittäjistä yksi ja yrittäjänä toista tuotantokautta. Mun intohimo on aina ollut yhdistää työnantaja ja työntekijä. Mä oon tehnyt sitä tarjoamalla ohjelmistopalveluja, kesäduunikampanjoita ja nyt henkilöstöalan yrittäjänä. Me ollaan perustettu Career-konserni 1,5 vuotta sitten. Ja yksi tärkeimmistä asioista, mitä me lähdettiin, niin me koettiin ehkä sellainen halu tehdä omien arvojen mukaista henkilöstövuokrausta, rekrytointia ja toimintaa. Mä lähden tässä esityksessä 2 faktasta nyt liikenteeseen. Eli viime vuonna syntyi vain 44 951 lasta. Meillä on lähtenyt 10 vuodessa noin 20 000 työntekijää, 20 000 per sukupolvi vähemmän lapsia. Että kun aiemmin syntyi 60 000 - 70 000 lasta, niin syntyvyys on romahtanut. Se on todella matala. Jokainen nainen tekee noin 1,32 lasta, mikä on itse asiassa vähemmän kuin kun syntyvyyttä on alettu seuraamaan vuodesta 1776, niin kokonaishedelmällisyysluku on pienin koskaan ikinä. Ja viimeksi näin vähän lapsia syntyi noin 1868. Eli meillä se tarkoittaa sitä, että kun pistetään semmoinen 18 vuotta eteenpäin, niin työmarkkinoille tulee ihan hirvittävän paljon vähemmän jengiä. Ja se täytyy ymmärtää jo nyt. Ja sen takia niin se, että työntekijöiden saatavuus, työntekijät tulee tulevaisuudessa yhä enemmänkin päättämään, missä he työskentelevät, koska heillä on valinnan varaa. Toinen fakta, minkä mä haluan tähän alkuun ottaa, niin on se, että Maslowin tarvehierarkia on psykologinen teoria siitä, että miten me ihmisinä pärjätään tässä maailmassa ja voidaan toteuttaa itseämme. Ja se lähtee siitä, että meillä on tiettyjä fysiologisia tarpeita. Me tarvitaan unta, ruokaa, lepoa, mutta sen lisäksi me tarvitaan turvallinen olo. Mutta jo 3. Maslowin tarvehierarkiassa on rakastetuksi tulemisen tarve, sosiaalinen tarve, hyväksynnän tarve.
Jokainen, joka on siellä linjoilla, on joskus hakenut jotain kesäduunia tai työpaikkaa ja on jäänyt valitsematta. Ja voi että se kirvelee. Se kirvelee vielä vuosien jälkeenkin. Siinä, että sä et pääsekään johonkin porukkaan, varsinkin niin kuin silloin, kun sä oot työtön työnhakija ja sä haet jotakin työtä, niin se äkkiä se, että sä et pääsekään jonnekin, aiheuttaa ihan hirveästi, se horjuttaa tätä meidän perusminuutta, miksi mä en kelpaa, miksi mä jään ulkopuolelle. Ja tavallaan sitten se, miksi haluan puhua tästä, on se, että meidän täytyy ymmärtää työpaikoillakin ihan hirveän vahvasti se, että onko jokaisella sellainen hyväksyttyksi tulemisen tunne, kun hän tulee työpaikalle. Kuuluuko hän porukkaan? Onko hän vaan niin joku ekstra? Vai saatteko te sellaisen tunteen, että jokainen, joka tänään on teillä töissä, tai se työyhteisö, missä sä oot, niin sulla on sellainen olo, että tämä on mun klaani, tämä on mun heimo. Mä saan olla täällä keskeneräisenä, virheitä tekevänä ihmisenä läsnä. Ja silloin, kun meillä on nämä tarpeet tyydytetty, että meillä on turvallinen olo, meillä on me tullaan hyväksytyksi sellaisena kuin me ollaan, niin me päästään parhaimmillaan toteuttaa itseä tuossa Maslowin tarvehierarkiassakin korkeammalle tasolle. Ja silloin alkaa tapahtua ihmeitä. Yritysvetovoima rakennetaan mun mielestä 3 eri maailmassa. Mä en osannut muuta termiä kuin maailma sanoa tässä. Mutta silloin, kun sä lähdet rakentamaan sun firmaa, on hirveän tärkeää, miltä se fyysisesti näyttää. Esimerkiksi niin kun sä avaat oven, miltä siellä teillä haisee, onko siellä siistiä, onko tavarat järjestyksessä, onko paperipinoja pitkin poikin, minkälaiset työtakit teillä on. Joissakin työyhteisöissä voi olla vaikka, että on semmoinen unisex-malli, joka ei sovi sitten ei millään, ei naisille eikä miehille oikein kummallekaan hyvin. Minkälaiset työvarusteet teillä tarjotaan? Toimitilat jättää tosi vahvan mielikuvan siitä, löytääkö teille, onko teillä kyltit kunnossa. Mutta sen lisäksi, että sä rakennat sen hienot, upeat officet ja toimistot, niin se ei takaa mitään. Vaan lisäksi siellä pitää olla psyykkisesti hyvä olla. Eli se, että tässä ajassa, milloin talous on ollut vähän tiukilla, päivittäin luetaan YT-uutisia lehdistä, ikävä kyllä, rakennusala sakkaa ja vie monta muuta toimialaa mennessään, niin tietääkö teidän työntekijät se, että miten firmalla menee? Onko siellä semmoinen, ollaanko avoimia myös silloin, kun on vähän tiukempi paikka? Se, että sisäinen viestintä on erittäin arvokas myös sille turvallisuuden tunteelle, että siinäkin ollaan mahdollisimman tasavertaisia. Totta kai toimari ei voi ihan kaikkea kertoa alasilleen, mutta että niin paljon kuin pystyy, niin se luo sitä psyykkistä tunneilmapiiriä ja semmoista yhteenkuuluvuutta. Lisäksi se, mistä mä itse rakastan, niin musta on ihana, kun työpaikalle tulee kunnollinen työflow, että ihmiset keskittyy, ne saa tehdä omaa hommaa, missä ne on hitokseen hyviä rauhassa, ja se työflow kantaa, ja se ruokkii myös muita, mutta työflowlla on vähän ihmeellinen, sillä on vähän samanlainen, jos on vaikka illanvietto ja on tosi hyvät bileet. Sitten joku tulee sinne ja sanoo jonkun poikkipuolisen sanan, on jollekin epäkohtelias tökerö, niin sen flown voi tappaa tosi nopeasti. Se on sellainen, ja flow, jos joku työpaikalla tuo sitä tuottavuutta. Mutta tosin miettikää itse ja kysykää vaikka teidän kollegalta, että hei, miltä muuten tuntui tulla tänään töihin? ja onko teillä sellaiset työkampeet, että tulee aina pikkusen hieno fiilis, jos te laitatte firman avainkaulan tai firman paidan päälle tai firman takin, niin tuleeko niistä semmoinen olo, että hei, mä kuulun tähän klaaniin, mä oon näistä ylpeä. Näyttääkö ne siltä, että ei tarvitse silleen myötänolosti tarjota tätä firman tavaraa jossain messuosastolla, vaan niistä voi oikeasti olla, että ne on kaikki sellaisia, mistä tekin tykkäisitte. Mutta että yhä tärkeämpi myös, että jos sulla on hyvät toimitilat, sä oot luonut turvallisen työympäristön, niin myös se sähköisen sosiaalisen median maailma. Mä toivon, että käytte kaikki tykkään nyt career.fi LinkedIn-sivusta, jos ette ole vielä tykännyt, tai career.fi Instagramista. Minkälaista tarinaa te kerrotte? Mitä te kerrotte teidän firmasta? Ja tänä päivänä se ei riitä, että jos te olette vaikka maanrakennusyrittäjä, että te kerrotte, että me osataan tehdä tosi hienoja maanrakennustöitä ja meidän pohjustustyöt on ne parhaat. Vaan yhä enemmän pitää siellä sosiaalisessakin mediassa kertoa, että
minkälainen työpaikka tämä meidän maanrakennusfirma on. Että tiedättekö, että meillä on 5 palkallista koulutuspäivää vuodessa, meillä on tykysetelit, 400 täydet, tai muutenkin niin sitä työnantajana olemisen tarinaa, miten teillä viihdytään, mikä on se juttu, miksi tulla teille töihin, on se, mitä kannattaa myös korostaa sosiaalisen median maailmassa. Ja silloin, kun sä rakennat ne sun vetovoimatekijät niin tässä fyysisessä ympäristössä, psyykkisessä kuin sosiaalisen median maailmassa, niin silloin se tarina alkaa kantamaan. Kerron esimerkkinä meidän firmasta. Meidän firmalla on tietyt arvot, ja arvot tulee esiin silloin varsinkin, kun on pikkasen hankala tai on semmoinen valinnan paikka. Sä voit valita aika usein vaikka niin kuin, miten sä toimit eri tilanteissa, vaikka työehtosopimukset jättää tiettyjä paikkoja avoimeksi. Niin me pyritään aina tekemään se valinta kiltteyden pohjalta. Ja esimerkiksi oppiminen arvona tarkoittaa sitä, että meille oppisopimuspäivät esimerkiksi vuokratyöntekijöille on aina maksullisia, me maksetaan palkkaa, mutta ei velvoiteta asiakkailta. Mutta me ruokitaan näitä arvoja myös sillä tavoin, että voi olla viikkopalaverissa kysymys, että hei, että meidän arvoihin kuuluu välittäminen. Että viikkopalaverissa saadaan haastaa meidän työntekijöitä siitä, että oletko itse tehnyt välittäviä tekoja sun kollegoille, oletko välittänyt meidän vuokratyöntekijöistä, oletko tehnyt jotain välittäviä tekoja meidän asiakkaille. Eli ne arvot, mä toivon, ja se mitä arvot on, niin arvot on toimintaa. Sen pitää näkyä siinä arjessa, tai muuten ne on sana helinää. Ja mä toivon, että jos te ette ole vielä kirkastanut, että mitkä teidän firman arvot on, tehkää se, jutelkaa niistä. Ne pitäisi olla sellaisia mun mielestä jopa, että yölläkö herättää työntekijän tai aamulla kysyy, että hei, by the way, mitkä meidän firman arvot on, niin se osaisi luetella ainakin 2 niistä vähintään. Että ne on niinku asioita, mistä me ollaan ylpeitä ja joita me ruokitaan, kastellaan, vaalitaan. Ja se yrityskulttuuri ja yritysvetovoima, niin mun mielestä kaiken keskiössä, siellä pohjalla, täytyy olla ne arvot. Ja ne pitää olla läpinäkyviä. Arvojen päälle rakennetaan strategia. Strategiassa niin kuin työntekijät ja yrittäjät ja kaikki tietää, että minne me ollaan menossa, mikä meidän tavoite on, mikä mun henkilökohtainen tavoite tässä työpaikassa on, mitä mä yritän tällä viikolla saada aikaiseksi, mitä me tänä vuonna yritetään saada aikaiseksi. Ja nämä pitää olla hirveän selviä, että mitä varten tänään tänne töihin tulin. Jokaisella työntekijällä se oma rooli täytyy olla ihan selvä kuin pläkki. Sen päälle, kun meillä on arvot kunnossa, me tiedetään, mitä me ollaan tekemässä. Sitten on se perus HR. Sellainen on kaikista eniten kalvaa ja syö, jos huomataan, että ei hitsiläinen, toi sai nämä matkakorvaukset ja nämä päivärahat näin, ja miksi mulle ei maksettu tätä, tai että tulee sellainen olo, että mä oon eriarvoinen, eli että palataan siihen hyväksynnän tunteeseen. Eli yrityksen on syytä luoda hyvin selkeät säännöt, miten koulutuksiin, miten saikkuihin, miten palkkiot menee, ja rakentaa sellaiset mittarit, että miten meillä voidaan seurata niitä tärkeimpiä tunnuslukuja. Ja kun sä oot tämän tavallaan pohja on kunnossa, niin sen jälkeen me voidaan mennä brändiä rakentamaan, kertoa tarinaa, me voidaan tehdä somekampanjaa, rakentaa sitä vetovoimaa, pitovoimaa. Mutta sillä, että jos sä alat nyt, että hei, me rakennetaan, ostetaan mainostoimistosta hieno brändikampanja ja meidän firma on nyt meistä tulee Suomen paras työpaikka, mutta jos tuo perus HR vähän sakkaa, että sitten työntekijöillä vähän ärsyttää, että ne bonusmallit on mennyt myyjiltä aina uusiksi ja vähän tuntuu epäreilulta ja minunkin omaan palkkaan on koskettu. Tai jos sitten se, että se strategia vaihtuu vähän väliä, että hei, me ollaankin menossa tuonne päin tai hei, nyt me myydäänkin tätä. Että se selkeäys siitä, että mitä tehdään, mikä se meidän ydinosaaminen on, minne me ollaan menossa, se ei saa vaihdella kovin usein, vaan sen pitää olla silleen ytimessä. Niin sä et voi rakentaa sun firmaa pelkästään mainostoimistojen avulla, hienoilla kampanjoilla, tai joo, voit.
mutta se tarina ei vaan kanna. Siitä puuttuu pitovoima. Mekin voidaan tehdä hienoja kampanjoita meidän asiakkaalle, mutta sitten jos siellä perus perehdyttämismateriaalit on puutteelliset ja työntekijät kokee, että heitä ei ole otettu vastaan, erityisesti ne ensimmäiset työpäivät on tosi arvokkaat, miten he kokevatko. Ja se, että toinen kokee ihmisen tunnemaailman, että jos hänellä on sellainen olo, että hän ei kuulu tähän porukkaan, niin sitä ei voi sanoa, että kuuluthan sinä, vaan se pitää jotenkin löytää se, että jokaisen tunne on aina yhtä oikeutettu, eikä voi sanoa, että sä olet väärässä. Ja tämä ei sitten muuten synny hetkessä. Tätä pitää rakentaa, tätä pitää ruokkia, sitä somea pitää päivittää, niistä arvoista pitää puhua, niistä pitää puhua toisen kertaan ja kolmanteen kertaan, niistä pitää puhua niin kauan, että kukaan ei jaksa kuunnella enää, että sun firman arvo on ilo tai kiltteys. Niin kauan kun se niin kun joku jaksaa kuunnella, niin tulen kyllä niistä aina parhaani mukaan saarnaamaan. Yksi, mistä haluan myös ottaa, niin sitten me päädytään tilanteeseen, että osaava henkilöstö kyllä valitsee ne työkaverit ja työkulttuurin tulevaisuudessa. Se ei ole enää palkkakysymys läheskään niin usein. Hyvin tärkeää on muun muassa tuo puhe, minkälaisia sanoja käytetään. Esimerkiksi niin kuin nyt itse tietenkin henkilöstöalan toimijana, niin puhutaanko työpaikalla vuokratyöntekijöistä tai vaikka kesäduunareista? Millä termeillä? Onko hierarkia, että nämä on niitä toistaiseksi voimassa olevia työsuhteita, nämä on määräaikaisia työsuhteita, tämä on toimihenkilötasoa, tämä on suorittavaa tasoa, vai ollaanko siinä puheessa tasavertaisia? Arvostellaanko kahvihuoneessa vaikka, että nuo nuoret työntekijät sitä ja tätä? Vai ollaanko me aina me? Kuunnelkaapa, keskittykääpä, minkälaista, onko teillä siellä sisäänrakennettu, koska sitten erityisesti johtajien täytyy ne sanat, mitä te käytätte, niin se luo sitä ilmapiiriä myös vahvasti kaikkinensa. Ja varsinkin silloin mun mielestä, jos mä saisin päättää vaikka, niin musta olisi ihana silloin, kummallisella tavalla ihana, että kun tulee oikeasti isoja ongelmia ja elämässä ja työelämässä aina tulee isoja haasteita ja ongelmia, niin jotenkin silloin musta tuntuu, että silloin peilataan ja nähdään ne firmojen oikeat arvot ja tavallaan oikeat kasvot. Ja silloin kun niistä ongelmista selvitään yhdessä, niin sen jälkeen kaikki on helpompaa. Mutta hyvin usein siinä nähdään, että tuleeko se syyttely, otetaanko vastuuta, kenen vastuulla ne ongelmat on. Kaikkineensa. Ja samoin se, että kyllä sillä firman tarinallakin on merkitystä ja historialla ja juurilla, mistä me tullaan, minne me mennään. Ja tosin niin, kun sulla on tämä paketti kasassa, sisäisesti viestintä avointa, työntekijätkin tietää, että mitä siellä kassassa näkyy ja mitä tässä tapahtuu ja mitkä on meidän kasvutavoitteet tänä vuonna ja ollaanko pääsemässä niihin vai ei, niin tästä kaikesta tulee sellainen kokonaisuus, joka rakentaa sen vetovoiman ja pitovoiman. Meidän tarina on tosin, kerron teille tarinan esimerkkinä. Karerin taustalla on 3 kaverusta, Tuire, Jonna ja mie. Meillä on yhteinen työhistoria. Ja aika usein siellä edellisissä työpaikoissa me pohdittiin, että kun voisi tehdä välillä vähän itse ja voi kun saisi itse päättää ja miten tekisinkin toisin. Olimme isolla työnantajalla ja isolla työnantajalla mennään monesti by the book. Ja sieltä lähti kytemään sellainen ajatus, että mitäs jos tehtäisikin itse. Minusta oli hienoa, kun tämä ajatus alkoi kasvaa ja mun elämäntilanne tuli mukavaksi sillä tavoin, että olin irtaantumassa edellisestä työstä ja soitin silloin, en tiennyt, että hän on tuleva yhtiökumppani Jonna ja kysyin, että lähdetkö, jos perustaisin firman, niin lähtisikö hän mulle kumppaniksi. Ja Jonna totesi, että hei, me ollaan puhuttu tästä jo 10 vuotta. Ja se keskustelu oli siinä, että se oli sovittu. Ja me ollaan päätetty, että me halutaan olla
paikallinen. Joka ikisellä paikkakunnalla, missä me ollaan, niin meillä on vahvat juuret ja meillä on vahvat identiteetit. Siksi meillä on eri nimet. Meillä on Kittilässä Nordic Career, Oulussa Botnia Career, Tampereelle tulee Pro Career ja Rovaniemellä ollaan Arctic Careerina. Me halutaan olla arvopohjainen toimija, jolla koulutus on osa palveluita. Me haluttaisiin tuntea meidän asiakkaat tosi hyvin ja löytää oikeita kumppaneita. Ja tämä meidän tarina on sillä lailla mukava, että tämä tarina vetää hyviä ihmisiä puoleen. Ja näiden hyvien ihmisten kautta me ollaan lähdetty laajenemaan Kittilään, Ouluun ja nyt Tampereelle. Ja nyt haastankin sinua, parahin kuulija, mikä teidän firman tarina on? Mitä te kerrotte? Mistä tämä kaikki syntyi? Tässäpä muutama ajatus näin tiistain aamuksi arvopohjaisen yrityskulttuurin luomisesta. Ja tosin niin mielelläni kuulisin, että minkälaisia ajatuksia tämä teissä herättää. Kiitos Heidi. Ihan mieletöntä oli kuulla, vaikka olen kuullut tämän yritystarinan jo niin kuin monta kertaa, mutta aina se tuntuu jotenkin yhtä sykäyttävältä. Kiitos tosi paljon. Linkkasin tuohon keskusteluun meidän some-alustoja, missä toimitaan. Eli sieltä löytyy Careerin LinkedIn ja sitten myöskin Careerin ja ProCareerin Instagramit. Ja nyt jos on jotain kysymyksiä, niin niille olisi oikein hyvä hetki tässä kohtaa. Ehkä mikä itsellä kolahti niin kuin tosi paljon tuossa esityksessä, niin oli se, että toki niin kuin just se, että työvoimaa tulee huomattavasti vähemmän jatkossa työmarkkinoille. Ja ne on niin kuin aika yllättäviäkin lukuja siinä mielessä, että kun miettii, että mitä tapahtuu 18 vuoden päästä. Ja jos tällä hetkellä on hankala kilpailla niistä parhaista osaajista, niin mitä se sitten tosiaan on siellä 20 vuoden päästä. Että se tullaan sitten myöskin näkemään. Ja toi selkeys, vaikka ne on niin kuin ihan aika perusasioita, että ihmisen tulee tietää, mikä hänen toimenkuva on ja minkälaisessa yrityksessä hän toimii, mutta tosiaan se, että se strategia on linjassa sen kanssa, mitä siellä päivittäisessä arjessa tapahtuu, niin se on oikeasti tosi tärkeää. Ihmiset tietää, mikä se heidän perustehtävä on ja se organisaation perustehtävä, niin se totta kai lisää myöskin motivaatiota siihen omaan tekemiseen. Ja myöskin toi, että nuo arvot, niin että ne oikeasti ohjaa siinä päivittäisessä tekemisessä, jos tulee se valinnan paikka, niin kuin käytit hyviä termejä mun mielestä siinä, niin pystyy niiden arvojen kautta tavallaan peilaamaan, että miten minun tässä kohtaa tulisi toimia, niin se on yllättävän tärkeää, että niiden kirkastaminen, niin en usko, että voi olla siis liian kirkasta missään organisaatiossa. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Joo. Ja jos ei tule kysymyksiä, niin tosiaan käykää tykkäämässä tuolla linkkarissa ja Instagramissa. Ja meidät saa lisätä tietysti myöskin verkostoonsa ja siellä katsoa, mitä meillä tapahtuu. Ja aika ahkerasti sinne päivitellään meidän kuulumisia ja kommelluksia täällä henkilöstöpalvelualan ytimessä. Ja tiivis oli puolituntinen, mutta siinä ne tärkeimmät varmaan tuli tässä kohtaa. Kiitos paljon, ja jos keskustelette aiheesta LinkedInissä, niin meitä saa myöskin tägätä ja haastaa keskusteluihin. Ja tietysti jos on rekrytointitarpeita tai henkilöstöpalvelualan muuten tarpeita, niin ilman muuta saa olla yhteydessä sekä minuun että Heidiin. Kiitos paljon kaikille. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää tiistaipäivää. Rakastakaa työtänne. Moikka!